Marraskuun alku, Vaasan saaristo, tarkemmin sanottuna itse asiassa olemme Mustasaaressa, Raippaluodossa, maailman luonnonperintökohteessa. Perinteinen suomalainen sää, tuulta 10-14 metriä, aika kovia puuskia, mutta siitä huolimatta matkamme suuntaa tänään merelle. Lähdemme katsomaan suurhauen pyyntiä oppaamme Jukka Viitahon kanssa ja katsomme mitä sieltä löytyy. Mutta tätä se välillä on, Suomen luonto, kiviä, karua, tuulta. Ja sen takia juuri täällä olemme. Kohta näemme lisää. Turvallisuussuunnitelma, joka laaditaan, jonka mä laadin joka kalastusretkistä, koska mähän on ammattikalastusopas. Tässä käydään teidän kanssa yhdessä läpi nämä ydinasiat, mitkä on kalastuksessa on riskejä on olemassa. Eli kyseessähän on teidän 3 miehen kalastusseurue. Ja mitä me tehdään, niin on hauen virvelikalastusta Björköbyn vesillä veneestä viehettä heittäen. Vaihtoehtonahan on myös, jos tuo keli on liian kova, niin voidaan heittää myös rannalla. Alright. Näin. Vetää kamera päälle. Joo. No ei mitään tässä mitäs tää nyt on? Paljonko on mahasta? 94. Nopea.